Dodi. Se on aina jännittävä homma, että milloin toi lähtee toi live tuolla palaamaan, mutta täällä ollaan taas, kesä ollaan otettu iisisti ja katseltu pilvien menemistä, mutta nyt on aika sitten hypätä myös takaisin haastattelujen maailmaan. Mutta ennen kuin mennään tämän päivän vieraaseen, josta on erittäin fiiliksissä, niin tämä paikka, mistä nyt päästään tekemään näitä haastatteluja, on niin kuin takaakin näkyy, niin meidän hyvä olo valmennukset, jossa mäkin pian valmennuksia, niin hyväolonpudottajat.fi, niin käy kurkkaamassa, siellä on meikäläisen 10 viikon ravintovalmennusta ja sitten vähän henkistä ja mentaalistakin valmennusta. Ja vaikka valmennukset ei kiinnostaisi, niin ilmaista materiaaliakin löytyy sieltä, niin käyhän kurkkailemassa. Nämä haastattelupätkät löytyy tarkastelussa ihminen nimellä, jos haluat kurkkailla edellisiä vieraita, niin sieltä löytyy. Ja eipä oikeastaan muuta. Näillä päästään jo hyvin pitkälle tämän päivän vieraaseen, joka on Aleksi Litovaara. Morjesta Aleksi! Moro Teemu, mahtavaa olla täällä näin sun kanssa. Tai Mahtavaa. siis itse olen täällä näin ja sinä siellä, mutta jotenkin tämä näin netin välityksellä on kuitenkin sellaista hyvää läsnäoloa selvästi havaittavissa. Mahtavaa. Voin yhtyä siihen. Mä oon nimittäin, oikeastaan mä en vielä avaa, että milloin olet törmännyt, tai milloin mä oon törmännyt sinun ekaa kertaa, mutta uusimpana törmäsin tässä nyt. Itsekin olen 2-3 vuotta kirjoittanut Hidasta elämää -sivustolle erittäin fiiliksissä, niin hoksasin, että teikäläinen on tullut sinne videoblogien kanssa kans messiin ja hoksasin, että nyt on hyvä meininki. Mä harvoin enää seuraan suomalaisia tyyppejä, mutta hyvä, jotenkin mä tykkäsin siitä, että miten hyvin ja selkeästi pystyi tuomaan asiat esille. Jotenkin se oli semmoinen heti ensimmäinen hatunnoston arvoinen aihe. Mutta avaa vähän historiaa. Sulla on paljon mitä oot touhuillut ja niin miten sä oot päätynyt tänne ja mistä oot ennen kaikkea lähtenyt tulemaan? Wow. No se, kaikki hyvä alkaa yleensä omasta äidistä ja no isästä tietenkin perheestä. Että, äiti on tehnyt pitkän uran työhyvinvoinnin parissa ja sitten sitä kautta on saanut ihan niin kuin teinipojasta lähtien erilaisia työkaluja niin kuin erilaisiin, lähinnä niin kuin henkisiin juttuihin, että miten saa sen oman parhaan esiin ja miten päästä peloista yli ja näin poispäin. Niin ihan sieltä lumilautailu harrastuksen alkuajoista, niin sieltä on harjoitettu kehomieltä ja sitten oikeastaan niin kuin, tässä ihan vasta niin kuin, sanotaanko viimeisten 5-10 vuoden aikana, niin on pikkuhiljaa alkanut löytää niitä nimiä näille asioille, että mitä kaikkia juttuja sieltä äidin kautta on sitten saanut vuosien varrella. Ja mindfulness tuli kuvioihin tuossa noin 2000-luvun alkupuolella. Et toki niin kun, sehän on niin luonnollinen asia kuin vaan olla ja voi, että tietenkin sai vaan tällaisen hienon vierasperäisen nimen sitten sellaisille hyvinkin luonnollisille ja jotenkin aidoille pysähtymishetkille jossain luonnon äärellä tai onnistumisten äärellä tai sitten vaikka sen, niin kuin jenkit sanovat nätisti, että when shit hits the fan, niin myöskin näihin hetkiin on saanut pysähtyä tässä vuosien varrella. Tulikohan tässä nyt riittävästi. Eli sieltä niin kuin vähän erilaisten mutkien kautta ja välillä sillä tällaiset niin kuin coachaus, valmennus, mindfulness, NLP, positiivinen psyka. Ne on kuitenkin, ja myöskin ratkaisukeskeisyys on sellaisia asioita, mitä on tullut paljon sieltä äidin kautta. Niin joskus ne on ollut ehkä enemmän käytössä ja joskus on ollut ehkä vähän sellaisia jaksoja, että on ollut fokus jossain muualla, mutta ne on kuitenkin kulkenut tuossa noin monia vuosia matkalla mukana. Aivan. Mainitsitkin siellä sanan lumilautailu ja pakko ottaa tähän alkuun heti, koska meillä on jotain yhteistä. Mä en ole juuri lumilautaan koskenut, mutta vanhan koulu suksimies on ja Rukalta kun olen kotoisin sieltä lähimaastosta, niin muistan tuossa 90-luvun jossain taitteessa, en nyt muista ihan tarkkoja vuosia, mutta netti ei ollut silloin juuri kenenkään käytettävissä, YouTubesta ei ollut puhettakaan, niin muistanko oli tämmöisiä klassikohahmoja, tiedätkö,
voisit ehkä samaistua siihen ennen internetin aikaan, että kuuli jostain tyypeistä ja sitten omassa päässään loi niistä hillittömiä mielikuvia. Ja Aleksi Litovaara oli yksi, joka oli semmoinen rukailla kyllä kuultu lumilauta, joka oli klassikko ja jotenkin aika siistiä, että niistä hetkistä sitten tähän hetkeen pääsee törmäilemään nyt vähän toisenlaisissa merkeissä, mutta vähän samaa taustaa, että paljon laskua, paljon luonnossa oloa ja ehkä sitten taas niitä teemoja tuoda sitten tähän hetkeen ja tuoda niitä nimikkeitä, niin kuin sanoitkin siellä. Mutta mennään siihen nimikkeeseen vielä, että mitä sulle mindfulness on? No joo, siis mindfulness on sellaista hyvin luonnollista olemista ja tietenkin tällä, kun on paljon yritysten kanssa tekemisessä mindfulness-näkökulmasta, niin on hyvä mainita se, että siinä on tosi vahva tieteellinen data ja aivotutkimus taustalla, että hyvin monessa tutkimuksessa ollaan todettu se, että mindfulnessista on erilaisia hyötyjä ihmisen hyvinvoinnille ja suorituskyvylle. Ja se on itse asiassa hauska paradoksi, että koska mindfulnessissa itsessähän, niin se ei ole mikään suoritus, vaan se on nimenomaan sitä, että me astutaan vähän niin kuin taaksepäin siitä meidän jatkuvasta tällaisesta suorittamisen moodista, että me ollaan tuolla niin kuin pelkästään oman mielen sisällä pähkimässä ja ratkomassa ja suunnittelemassa. Ja sitten me voidaankin ottaa tällainen mindfulness-harjoitus, ollaan eri aistien kautta läsnä tässä hetkessä ja sitä kautta annetaan mielelle ja keholle mahdollisuus myöskin palautua siinä vaikka niin kuin työpäivän aikana tai missä sitten ikinä. Ja sitten myöskin se on hyvä työkalu siihen, että miten me voidaan kohdata erilaisia tilanteita, vaikka haastavia tilanteita. Yleensä me vähän niin kuin vastustetaan tai ei ehkä niin vähäkään tällaisia haastavia tunteita tai tilanteita. Se ei ole välttämättä niin hyödyllinen strategia, että vielä kaiken sen tunneloudin päälle menee, kun lähdetään jotenkin niin kuin työntää sitä pois. Ja sitten taas mindfulness on keino, millä me saadaan pikkasen niin kuin väljyyttä ja pystytään ehkä valitsemaan fiksumpi suhtautumistapa erilaisiin näihin haastaviin tilanteisiin. Et me ei oteta meidän ajatuksia, tunteita niin kuin liian kirjaimellisesti ja jäädä niihin jumiin. Vaan jotenkin ehkä, tai itse olen ainakin huomannut sen, itse asiassa John Kabat-Zinn on sanonut joskus tälle, että you can't stop the waves, but you can learn to surf. Eli erilaiset ajatukset, tunteet, elämäntilanteet, kun niitä tulee, välillä tulee sitä hyökyaaltoa niskaan, niin sitä aaltoa on vähän hankalampi pysäyttää, mutta et sitten just kun saa sitä suhtautumistapaa muutettua, niin sä voitkin yhtäkkiä ehkä elämä meneekin helpommaksi ja pystyt surffaamaan niillä elämän aalloilla. Ja sitten myöskin hyvät hetket, että koska me helposti niin kuin hyvät tunteet, koska ne ei ole meidän hengissä selviämisellä sellaisia, että nyt niin kuin täysfokus pelkästään tähän hetkeen. Se ei ole meille ehkä niin luontaista, että me pysähdyttäisiin fiilistelemään niitä hyviä hetkiä tai neutraalia hetkiä, koska se ei ole ollut meidän just niin kuin selviämisen kannalta niin tärkeää. Niin mindfulness on hyvä työkalu, että ylipäätänsä sä oot hereillä niissä hyvissä hetkissä. Ja sitten sä voit myöskin antaa niiden vaikuttaa enemmän koko niin kuin mieleen ja kehoon. Ja mitä tavallaan pidempiä aikoja pystyy olla läsnä sellaisissa hyvissä hetkissä, niin sitten myöskin aivotasolla nämä niin kuin taidot ja yhteydet sellaiseen niin kuin hyvään kokemiseen vahvistuu, jotta sitten elämässä arjessa, kun tulee niitä hyökyaaltoja siellä, että se fokus ei mene niin kuin pelkästään, että oo vitsi, tämä on ihan kauheata ja mä epäonnistuin ja näin poispäin. Et siitä huolimatta sä voit vähän niin kuin sieltä päivästä poimia, että okei, siellä on miinusmerkkisiä juttuja, siellä on plusmerkkisiä juttuja ja mä voin niin kuin valita ja myöskin keskittyä niihin asioihin, jotka on itselle tärkeitä ja oleellista niin kuin tässä hetkessä. Että tällainen näköjään tulee tällaista pientä puheripulia. Toivottavasti saitte tällaisen, ei ehkä niin lyhyen kiteytyksen mindfulnessista. Mutta mun mielestä, joo,
Mutta mun mielestä se oli äärimmäisen hyvin tiivistetty, että tosi selkeitä esimerkkejä. Ja oikeastaan tuosta surfi-esimerkistä mulla tulikin sitten ajatus mieleen, että miten sä itse esimerkiksi lumilautailu aikoinaan, niin miten sä koit sen vaikka läsnäolon tai flown tai sitten liittyen ehkä tähän mindfulnessiinkin, niin koitko siellä näitä tunteita vahvasti vai oliko se sitten enemmän mielen kautta tulevaa? Avaa vähän sitä, että minkälaisia kokemuksia. Nyt kun olet saanut vielä nimikkeitä ja työkaluja sen ymmärtämiseen ehkä, että minkälaisia fiiliksiä siellä on ollut, niin miten sä nyt näet sen, että minkälaista se lumilautailu aika oli? Joo, no siis silloin kun ammatikseni kiersin kisoja, niin silloin ei ollut vielä niin kuin tietoisella tasolla tätä mindfulness-harjoittamista. Ja toki tälleen kun katsoo niin kuin jälkikäteen niitä hetkiä, niin olihan siinä se keskittyminen ihan A ja O niissä kisoissa. Et siellä oli tosi paljon tätä flow-kokemusta. Ja siis sehän on tärkeä, oli sitten kyse urheilusta tai työelämästä tai mistä vaan se, että sä pystyt olla niin kuin just siinä hetkessä aivan täysin läsnä. Et flow-tilahan varsinaisesti, niin se ei ole mindfulness-tila. Et toiset asiantuntijat on sitä mieltä, että se on, mutta mä itse olen sitä mieltä, että tai mulle itselle se ei ole ihan niin kuin ydin mindfulnessia, koska siinä on kuitenkin sellainen, se häviää se ajantaju. Mutta sitten toisaalta se, että kun me harjoitetaan mindfulnessia ja niin kuin aivotasollakin meidän keskittymislihas vahvistuu, niin se taas edesauttaa meitä, että me pystytään päästä siihen flow-tilaan. Mm. Eli just se, että meillä on hyvä keskittyminen ja koko ajan tehdään asioita siinä meidän suorituskyvyn huippurajoilla. Ja me koko ajan koetaan, saadaan palautetta, että tämä homma onnistuu. Niin sillä tavalla me just pysytään siinä flow-tunnelissa. Mm. Ja sitten yksi kans hauska aspekti, minkä mä oon A.J. Vihurilta oppinut, just tähän flow-tilaan liittyen on se, että koska niin kuin toivottavasti useimmat teistä tietää, mistä on kysymys flowssa, eli siinä on just tämä, niin kun on omat taidot ja sitten tilanteiden haasteet, vaatimukset sopivalla tasolla, niin sitten ollaan sellaisessa niin kuin flow-tunnelissa. Ja sen tunnelin yläpuolella on sitten tällainen niin kuin esimerkiksi ahdistuneisuus, tai niin kuin liiallinen stressi. Eli silloin, kun menee asiat liian vaikeaksi, niin me vähän niin kuin tullaan pois siitä flow-tunnelikanavasta. Mutta sitten taas mindfulnessin harjoittaminen, kun me opetellaan sitä, että miten me ollaan niiden stressaavien tilanteiden ja tunteiden kanssa, niin se taito kasvaa meillä, joten se, niin kuin se flown tunneli, se kanava, kasvaa, että me ei niin helposti pudota sieltä pois. Ja sitten taas sen tunnelin alapuolella, kun on tylsistyminen, että tulee liian helpoksi asiat, niin toisaalta mindfulness-harjoitusten avulla, kun me vaikka havainnoidaan, että no miltäs mun pikkurillissä tuntuu tällä hetkellä, niin se ei ole ehkä niin hirveän mediaseksikästä. niin toisaalta. Että sitten me opitaan myös olemaan sellaisia niin sanotusti tylsiä asioiden kanssa. Et se on ollut itse asiassa yksi hauskimpia juttuja mindfulnessin harjoittamisesta, mitä itse olen kokenut. Että ei ole sellaista niinku tylsää hetkeä enää elämässä. Että on vaan sellaisia hyviä hetkiä harjoittaa mindfulnessiin. Että ei ole sellaista, että oo, no nyt mä joudun jonottaa tässä tai nyt mä ajan autoa ja sitten vasta kun mä oon siellä perillä, niin sitten mun elämä alkaa ja tälleen vaan, että voi ottaa sen kaiken niin kuin hyvän, mitä kussakin hetkessä on, ilman että lähtee vertaamaan, että ei tämä autolaajaminen ei olekaan niin arvokasta elämään. Toi on kyllä äärimmäisen hyvin sanottu, mun mielestä iso teema, koska jos miettii sitä, että tämmöisten vaikka flow-tekemisten ja kokemusten, niin ne on kuitenkin aika lyhyitä ja vaikka itsekin tykkään tosi paljon esimerkiksi tanssia edelleen laskuhommistakin ja niissä pääsee semmoiseen tiettyyn tilaan, missä kyllä kaikki muut
unohtuu, mutta se on kuitenkin loppupeleissä hyvin pieni osa sitä ihmisen elämää. Musta toi on jotenkin niin iso oivallus, vaikka kuulostaa tosi yksinkertaiselta, että no fiilistellään nyt siellä kaupan jonossa sitten kaikkea, että miten ihanaa ja mahtavaa tässä on olla pelkästään olemassa. Mutta miten sä itse koet, että miten me tavallaan löydetään siitä yksinkertaisuudesta entistä enemmän sitä arvoa? Että onko sulla jotain askeleita, mitä sä esimerkiksi itse teet tai suosittelet ihmisten ehkä tekevän, että päästään näistä yksinkertaisuudista kokemaan niitä suuria asioita? No, kärsivällisyys ja sitkeys on ehkä ne hyvät tavallaan niin kuin vahvuudet, mitä kannattaa harjoittaa sitten sen kanssa, että jos haluaa vaikka opetella sitä, että pystyy elämään sellaista rikasta elämää ilman, että sä oot koko ajan niin kuin netissä ja otat sieltä koko ajan sellaista niin kuin viihdeärsykettä ja näin poispäin. Et se tulee totta kai se, että niin kuin tiedon tasolla jo tietää erilaisista niin kuin mindfulness-asenteista ja pikkasen siitä taustasta ja filosofiasta, niin sekin voi auttaa. Mutta sitten, koska mindfulness on kuitenkin tällainen niin kuin kokemuksellinen tavallaan niin kuin, miksi sitä sanoisi elämäntavaksi tai harjoitukseksi, niin sitten oikeastaan sen harjoittamisen myötä on mahdollista saada näitä oivalluksia. Ja tietenkin se, että jotkut kokeneemmat harjoittajat sanoo, että okei, joo, tästä mä lähdin ja nyt tämä tilanne tällä hetkellä on tällainen, että mä oon kokenut tällaisia hyötyjä, niin sehän on tärkeää, että saa sitä motivaatioa, että hei, mä lähden kokeilemaan. Koska jokainen kuitenkin, joka lähtee harjoittamaan mindfulnessia, niin se on niin yksilöllinen se tavallaan, että mitä sä siitä saat. Ja tietenkin, kun se on aivojen punttisali, että mitä enemmän tekee, niin tietenkin sitä enemmän niin kuin mahdollistuu niitä hyötyjä. Mm. Et vielä yhtenä esimerkkinä, että yksi klassinen harjoitus mindfulnessissa on tällainen kehon skannaus, eli käydään kehoa läpi, että minkälaisia tuntemuksia on eri puolella kehoa. Niin silloin, kun mä aloitin, niin siis joku ihan puoli minuuttiakin, että mä olisin ollut pelkästään vaan niin kuin samassa asennossa aloillaan. Se oli aivan kauheeta. Koska mä olin kuitenkin niin kuin urheiluelämästä tottunut sellaiseen, että nyt tästä näin mennään niin kuin tulevaisuuteen ja tavoitteisiin. Ja mä olin jo niin kuin pää kolmantena jalkana aina tekemässä asioita. Niin se oli mulle siis ihan valtava oppiminen ja edelleenkin saa opetella sitä, että miten niin kuin vaan voi päästää irti niin kuin sellaisista turhista niin kuin pyrkimisistä ja väkisin tekemisistä ja jotenkin olla vaan. Ja sitten yleensä huomaakin, että kun ei liikaa väkisin yritä tehdä asioita, niin sitten ne niin kuin tapahtuukin vähän niin kuin itsestään. Mm. Se on kans niin kuin ihan fantastista, ettei tarvitse kuluttaa itseä ja täysin loppuun, vaan että koko ajan niin kuin matkan varrella pitää sit omasta hyvinvoinnista ja terveydestä huolta ja sit saa myöskin enemmän sellaisia niin kuin mukavia hetkiä ja just näitä, niin kuin, että ei ole niitä tylsiä hetkiä enää, vaan on enemmän niin kuin sitä täyttä elämää kaiken aikaa. Totta kai on niin kuin hankaliakin hetkiä, ei mindfulness niin kuin sitä laita sivuun mitenkään, mutta että ehkä ne taidot kohdata niitä hankalia tilanteita, niin on kasvanut. Aivan. Ja toi on varmaan silleen, ainakin itse on kokenut, että näin niin kuin suomalaisena miehenä, niin se on ehkä sellainen taito, mitä on ainakin omalla polulla hyvä harjoitella entistä enemmän, että se on taito, mitä ei välttämättä saada tuolta opituista malleista ja yhteiskunnan ehkä rakenteistakaan, että se on, varsinkin nämä haasteelliset puolet, niin yleensä vähän pistetään sinne syrjimmälle ja ei oikein saa puhua varsinkaan negatiivisista tuntemuksista tai tämmöinen mielikuva totta kai niistä saa, mutta ehkä ajatus monilla on siihen, niin toi on kyllä iso pointti kanssa, että ainakin itse koen, että se on semmoinen osa-alue, minne on ehkä hyvä mennä enemmänkin, että kurkkailla vähän niitä varjopuolia, ei niinkään, että niin sinnekään sitten liian syvälle pelkästään niitä, vaan
rakenteita siellä katsellaan, mutta tosi tärkeä varmasti sille kasvulle, että nämäkin hyväksytään ja kurkkaillaan vähän, että mitä siellä on. Kyllä. Just näin. Mindfulnessissa se on hauska aspekti, että miten, tai sitä voi itsekin katsojat vähän tsekkailla, että miten sä vastustat erilaisia elämäntilanteita. Että niin kuin joka päivä meillä on niin kuin pieniä juttuja, missä me niin kuin vastustetaan sitä todellisuuden faktaa. Että okei, hammastahna on loppunut, puuropalo pohjaa, nyt ei fleda ei tullut oikein, niin kuin vähän bad hair day tänään. Niin, siis ne voi olla hyvinkin siis ihan minimaalisia asioita, missä me jollain tavalla toivotaan, että se todellisuus olisi eri tavalla kuin just nyt. Ja silloin sen voi sanoa, että silloin on tällaista pientä vastustusta siihen todellisuuteen. Ja sitten taas mindfulness auttaa meitä, että me pystytään helpommin just huomaamaan tällaiset vastustushetket. Ja jo se, että sä huomaat, että sä vastustat jotain asiaa, niin se jo sitten taas niin kun antaa mahdollisuuden, että me pystytään päästä helpommin irti ja pystytään hyväksyä, sallia se hetki. Niin, tämä on mun mielestä tosi oleellinen juttu ja silloin myöskin, kun me ei vastusteta sellaisia asioita, mille me ei anyway voida mitään, niin silloin meille taas niin kuin vapautuu energiaa niin kuin sellaisiin asioihin, jotka oikeasti on tärkeitä. Mm. Ei tarvi hukata vaan siihen niin kuin turhaan päiväseen. Mm. Kyllä. Toi on jotenkin semmoinen hauska, itse fiilistelee aina sitä, että kannan semmoista törkein raskasta säkkiä mukana ja kannan sitä 10 vuotta, kunnes tajuan, että sen voi pudottaa ja hyppiä vähän keveämminkin sitten eteenpäin. Ne on jänniä hommia, niin kuin sanoit, niin monesti pienistä asioista kumpuaa niitä. Mutta hei, mennään hetkeksi tuohon. Mulla kiinnostaa myös toi ja varmasti säkin oot paneutunut siihen, että tämä tieteellinen puoli ja moni ehkä kaipaa sitä, vaikka tämäkin on varmasti, niin kuin säkin toit sen esille, että se on yksilöllinen kokemus, että miten sen siellä kokee, mutta minkälaisia tieteellisiä faktoja, jos sellaisia koskaan on olemassa, niin mindfulness on saanut taakseen. Oletko törmännyt näihin? Joo, siis kyllähän ihan niin kuin työkseni seuraan, että mitä tulee tutkimuksiin. Itse asiassa, jos katsojat haluaa tutkimuksiin tutustua, niin suosittelen tällaista kuin Mindfulness Research Monthly, eli joka kuukausi tulee tällainen kiteytys viimeaikaisista oleellisista tutkimuksista. Toki niin kuin mun nettisivujen kautta siellä on myöskin paljon linkkejä tutkimuksiin, ihan niin kuin viimeaikaisiin tutkimuksiin. On siellä vanhempiakin jotain klassikkoja. Ja siis ihan aivokuvantamismenetelmillä niin pystytään näkemään, että aika yleinen on tämä 8-viikkoinen mindfulness-kurssi, MBSR-kurssi, mikä niinku lähti sieltä 70-luvun lopulta. Jon Kabat-Zinn lähti sitä vetämään. Niin tutkitaan paljon sitä. Ja just niin kuin ennen kurssia, sitten kurssin lopuksi ja sitten voi olla, että on joiden kuukausien tai vuosienkin seurantajaksot vielä, niin ollaan tosi aivokuvantamismenetelmissäkin nähty, että miten just ihmisen muistaminen, luovuus, keskittymiskyky, myönteiset tunteet, huomion suuntaamisen taidot, eli tällaiset aivoalueet muun muassa vahvistuu. Toki niitä on muitakin. En nyt tässä mindfulness-ohjaajan paradoksi, vaikka mindfulness-harjoitukset parantaa muistia, niin nyt tässä en niitä kaikkia tutkimustuloksia nyt muista. Toki on niin kun, sit muita tutkimuksia, missä on todettu siis hyvin laajasti hyvinvointiin liittyviä hyötyjä, että ihan niin kuin immunipuolustuksen paranemista, ja stressihormonitasot alenee mindfulness-harjoittamista tehdessä. Ja ylipäätänsä varmaan se, että kun me
niin mindfulnessin kautta tiedostetaan, että mitkä asiat niin kuin toimii meille, mitkä on hyväksi, mitkä huonoksi, niin mehän paremmin pystytään vielä valitsemaankin sitä, että mitä kannattaa missäkin tehdä. Ja sitten työkontekstissa niin ollaan havaittu, että mindfulness-harjoittaminen parantaa sitoutumista siihen työhön ja sitten suhteet työkavereihin paranee, stressinhallinta paranee ja tota, vuorovaikutustaidot, muutenkin tunnetaidot. Sitten oli muutamassa tutkimuksessa oli myöskin sitä, että se, ihmiset ei niin kuin lähde pois työpaikalta niin paljon. Kaiken näköisiä. Tai siis niin kuin vaihda duunia. Niin. Laaja kattaus. Joo. Jotenkin se kuulostaa siltä, että tavallaan on se elämä minkälaista tahansa, niin se kyllä pystyy tuomaan jokaiselle elämän eri osa-alueelle sitten hyötyjä. Että ei niinkään, ei tarvitse olla pelkästään työmaailmassa, voi olla ihan kotiäitinäkin, niin sinnekin hyötyy. Se on jotenkin kiehtovaa, että se on, kuulostaa se, että hyvin kaikille sopivaa toimintaa. Joo, on kyllä. Ja siis koska se on kuitenkin niin kuin itse tuntemuksen apuväline ja sitten myöskin niin kuin tahdon voiman vahvistamisen apuväline. Että tavallaan jo niin kuin nämäkin näkökulmat on mun mielestä itsessään todella tärkeitä elämässä, vaikkei niin kuin mitään näitä just puhuttuja muita hyötyjä tulisikaan. Mm. Kyllä. Ja yksi mikä mua kehtoo on myös se, että jos mä ymmärsin oikein, niin sullakin lapsi on siellä kotosalla olemassa ja ilmeisesti. Kyllä, joo. Uusivuotiaasti. Aivan. Itsekin tuossa reilun vuoden ikäisen pojan isäni, jotenkin se mua kiehtoo, että minkälaisilla tavallaan ehkä omilla oivalluksilla tai minkälaisilla ehkä pienillä tuuppauksilla sä koet, että me voitaisiin antaa lapsille hyötyjä siitä, että me ehkä annettaisiin työkaluja heille, heidän omaan ymmärtämiseen, tunnemaailmaan ja yleensäkin mindfulness siinä läsnäolon kautta, niin miten sä näet sen tavallaan yhteyden, että voidaanko me jotenkin siirtää mukavasti lapsille tämmöinen taito? Joo, ehdottomasti. Ja se on hyvä muistaa, että varsinkin niin kuin pienille lapsille niin ei tarvitse mitenkään lähteä saarnaamaan mindfulnessista, että heittää ne aivotutkimukset siihen kehiin. Joo. Lähteet päälle. Joo, vaan se, että kun sä itse harjoitat mindfulnessia, niin se niin kuin läsnäolo, sehän jo huokuu lapsille. Ja siis lapset on mindfulnessin mestareita, että he osaa olla hyvin siinä hetkessä läsnä. Ja he myöskin huomaa sen, että milloin ne aikuinen oikeasti on siinä hetkessä, milloin katsotaan niin kuin silmiin. Tai milloin sitten ollaan niin kuin jossain aivan muualla. On se Hesari tuossa levällä tai näppäillä sitä tablettia tai puhelinta tai muuten vaan, niin katsotaan jonnekin ihan muualle ja mietitään muita asioita. Niin kyllähän niin kuin lapsi totta kai se niin kuin hoksaa nämä. Lapset on kuitenkin fiksuja. Et se on mun mielestä kiva asia, että ei tarvii mitenkään niin kuin erityisesti sitä lähtemään tuomaan esille tai tarjoamaan. Mutta sitten totta kai on paljon erilaisia kivoja juttuja, mitä voi tehdä mindfulnessin näkökulmasta lapsien kanssa. Itse asiassa yksi hyvä, mitä mä oon itse käyttänyt, on tunteiden nimeäminen. Et erilaisissa tilanteissa niin mä kerron, että miltä musta itsestä tuntuu ja sitten autan tytärtä myöskin sanottamaan, että minkälaisia nimiä hän voisi antaa niille tunteille, mitä on kussakin hetkessä. Ja sitten just erilaisten aistien kautta, että se, että ollaan luonnossa, niin sehän on ihan huikea harjoitus. Ja sitten ottaa vaikka niin kuin puoli minuutin joku tietty aisti, että okei, hei, että nyt kuunnellaan täällä metsässä. Että hyvinkin pieni lapsi, niin sehän snaijaa nämä hommat.
just että laittaa niinku käden tänne korvan taakse, mm. okei, nyt kuunnellaan ja niinku havainnoidaan, että minkälaisia ääniä tulee ja minkälaiset ne äänten voimakkuudet ja kestot ja vaihtelut on. Ja sitten myöskin niinku, että kattelee, että minkälaisia värejä siellä on ja valoa ja varjoa ja just, että miten oikeasti niinku laaja meidän näkökenttä on ja miten voi katsoa myös ylös ja alas ja ottaa erilaisia näkökulmia. Koska helposti aikuiset, niin me vaan niinku vedetään ne laput silmillä. Eikä nähdä niitä mahtavia juttuja, mitkä lapset niinku koko ajan pysähtyy ja katsoo. Et, ui vitsi, wow. Ja tota, ainakin mua itseäni on auttanut se kans mindfulnessissa, että mä saan itsekin paremmin sellaisen niin kuin aloittelijan mielen ja lapsen mielen silleen, että mä voin oikeasti olla innostunut jostain leppäkertusta silleen, että se voi jonkun mielestä voi vaikuttaa ihan niin kuin crazyltä. En mä tiedä, ehkä se voi sitä olla, mutta mun mielestä niin kuin jos sä voit niin kuin pienistä, yksinkertaisista, jokapäiväisistä asioista niin kuin kokea ne jotenkin merkittävinä, niin mun mielestä se on vaan fantastista. Mm, kyllä. Ja vielä just ehkä tota mindfulnessia saa myöskin meidän peilisolujen toimintaan. Eli pystytään paremmin havainnoimaan, että mitä se toinen ihminen tuntee ja kokee hetkittäin, niin sillä tavalla myöskin varmaan pääsee paremmin siihen lapsen innostukseen ja siihen maailmaan. Ja vielä yksi esimerkki, mikä on ollut tosi hyödyllinen, niin talvihaalareiden kanssa. Välillä on tullut itkupotkuraivaria ja ei ole meinannut mennä mitenkään ne päälle. Mm. Sellaisissa hetkissä just on hyvä havainnoida, että okei, mitä omassa itsessä nousee. Okei, kiukkua, vihaa, ärtymystä, mitä vaan. Antaa just niille nimen. Ja sitten myöskin suhteuttaa sitä, että onko tämä tunnereaktio nyt niinku oikeassa suhteessa niinku tähän hetkeen. Että onko meillä oikeasti niin kiire lähteä ovesta ulos. Vai että voiko mä oikeasti ottaa sen muutaman hengenvedon siihen ja vähän niin kuin ottaa se askeleen taaksepäin ja olla senkin kiukun, vihan, tuntemuksen kanssa, koska meidän ei tarvi, se ei ole ainoa reagointitapa se, että niin kuin lähtee ärvöttää sille lapselle. Mm. Et meidän ei tarvi niin kuin purkaa kiukkua johonkin toiseen ihmiseen. Vaan mindfulness on just siinä mielessä ihan äärimmäisen hyvä keino, että me voidaan ottaa se vastaan, se tunne, nimetä se, olla sen tunteen kanssa. Ja sitten me voidaan kuitenkin toimia viisaasti, että mikä on just tähän hetkeen sitä fiksua toimintaa. Koska yleensä jos me oksennetaan se viha toisen niskaan, niin se vaan taas niinku ruokkii vihaa. Ja silloin me ollaan vielä enemmän solmussa. Kyllä. Kierre on valmis sieltä tulemaan myös takaisin. Se on jotenkin hassua, että ehkä se on ollut meidän ainoa työkalu, koska jotenkin tuntuu, että aika moni on varmasti sitä mallia kokenut ja ehkä saanut sen opinkin sieltä. Se on toisaalta hienoa, että ehkä me todellakin ollaan nyt ihmiskuntana kasvamassa isompiin sfääreihin ja tietoisuus ja moni ymmärrys myös itseä ja toisia kohtaan laajenee koko ajan. Että jotenkin myös jännää olla elämässä tässä hetkessä, että mihin kaikkeen me pystytäänkään, jos me yksilötasolla jaksetaan sitä työskentelyä siellä tehdä. Jännittävää. Kyllä. Mutta hei, semmoinen ajatus tai oikeastaan kysymys mua kiehtoo, että teikäläinenkin on hyvin kaikenlaista saanut aikaa. On ammattilumilautailija ja televisio-ohjelma ollut ja nyt vielä mindfulness-ohjaajana, niin minkälaisia kysymyksiä sä itseltä kysyt? Onko sulla jonkunlainen tämmöinen kysymyspankki, mitä sä kautta ehkä peilaat sitä omaa toimintaa ja eteenpäin menemistä? Niin semmoinen mä kiitos. Minkälaisia kysymyksiä Aleksi Litovaara kysyy itse? Joo. No tietenkin just kun toimii coachina ja työnohjaajana työyhteisössä, niin sitten tulee esitetty erilaisia kysymyksiä asiakkaille. Ehkä mun omat lemppari kysymykset on, että miten hyvin
asiat on kaikista huolimatta just nyt, mitä mä haluan tässä hetkessä, mikä on mulle tärkeää just nyt, ja mitä myötätunto, mitä rakkaus sanoisi niin kuin tässä tilanteessa. Että tollaisia erilaisia näkökulmia. Että mä oon itsestäni huomannut, että mä oon pikkasen niin kuin tullut taaksepäin just tällaisessa niin kuin, ehkä perinteisessä niin kuin tavoitteen asetanta menetelmissä, että mulla olisi tosi paljon niin kuin tavoitteita ja steppejä, ja just mä kysyisin itseltä ja tsekkaisin, että miten me mennään niin kuin, suhteessa näihin tavoitteisiin. Totta kai niitäkin on ja ihan niin kuin tosi korkealle ja huipulle asti, mutta että ehkä on oppinut just sellaista niin kuin lempeyttä, ystävällisyyttä, myötätuntoa itseä kohtaan. Ja mä oon itse huomannut, että itse asiassa se, että kun mä en niin kuin väkisin vaadi itseltäni tosi paljon asioita, koska aiemmin kun mä vaadin tosi paljon, niin se oli mulle kuluttavaa. Niin kuin koko niin kuin kroppa ja mieli, se oli mulle kuluttavaa. Että totta kai mä niin kuin sain niitä tavoitteita, mutta se samalla oli kuluttavaa. Ja nyt mindfulnessin avulla niin oppii just paremmin olemaan läsnä, että miten mä pidän huolta omasta kehosta ja mielestä. Ja just myös tämä niin kuin myötätunto, ystävällisyys, näkökulma. Ja myös se näkökulma, että miten mä voin sallia myönteisiä tunteita omalle itselleen ja sellaisia tavallaan, mitkä auttaa mun energiatasoa, mun vireystilaa olemaan niin kuin tarkoituksen mukana eri tilanteisiin, koska sillä tavalla mulla on se niin kuin vahva pohja lähteä sinne tavoitteisiin. Ei sellaiselta, että ei vitsi, mun olisi jo pitänyt olla viikko sitten tuolla ja sekin on vielä tekemättä ja sitten on vähän silleen, että kai mä tästä raahaudun sinne, vaan enemmän, nyt ollaan vähän jäljessä deadlineen ja voi olla ystävä itseni kanssa ja myötätuntoisesti ja tavallaan niin kuin sillä myötätuntoisella asenteella saada sellaisen mielenrauhan, hyvän fiiliksen ja sitten sillä hyvällä fiiliksellä niin pääsee taas tosi paljon mukavammin kohti sitä niin kuin uutta tai niitä deadlinein jo ohittaneita asioita. Aivan. Mutta tuossa jotenkin siistiä se, että ainakin itsellä on ollut monenlaisia ajatuksia ja olettamuksia monesta asiasta. Ja tuossa, mitä säkin ehkä sanot, niin yhdistyy tavallaan se, että mä nyt sanon omasta näkövinkkeestä, se on ehkä helpompi ymmärtää, mutta aikoinaan tavallaan eli kaikkea elämää, ettei juuri miettinyt mitään, että asiat vaan tapahtui, että ei koskaan löytänyt sen kunnallisempia syy-seurauksia. Sitten tuli ehkä jonkinlainen tämmöinen henkisyys, kiinnostus, ja sitten kuvitteli, että se henkisyys tai tämmöinen yleensäkin läsnäolo, pysähtyminen on sitä, että ei tehdä juuri mitään, että vaan ollaan. Ja sitten hoksas, että no ei helekkari, eihän se näin toimikaan. Sitten tarvitaan tavoitteita, ja sitten tuli ehkä sitten taas se, pikkusen alkoi sinne päin menemään, että sit nyt on nämä tavoitteet, nyt täytyy saavuttaa ja nyt täytyy toteuttaa, kun kaikki muutkin tekee niin siistiä. Mutta sitten taas ehkä jossain sielläkin huomaa, ei vitsi, ei se toikaan ole. Mutta sitten taas mitä säkin sanot, ehkä itsekin on pikkuhiljaa ymmärtänyt omassa elämässä, että kaikki asiat voi olla siellä sulassa sovussa. Että tavallaan vaikka sulla on monenlaisia työkaluja ja vaikka olisi niitä tavoitteitakin, niin se ei tarvitse mennä ääripäihmään, vaan sä voit tavallaan hyödyntää niin kuin monenlaista elämän osa-alueita. Ehkä se sieltä tulee just se, että se ei ole niin raskasta ja kuluttavaa ja tämmöisiä ajatuksia. Joo, loistavia oivalluksia. Joo. No hei, otetaan vielä tässä pari kysymystä ennen kuin päästetään sut sinne nauttimaan luonnon rauhasta. Niin nyt jos kuvitellaan, että otetaan pikkusen ehkä sitä kristallipalloa tuohon, niin mitä sä toivot, että sä pystyisit ehkä tässä omalla uralla tai ehkä omalla elämälläsi on ehkä parempi sana, niin antamaan ihmisille. Mikä sulla on sellainen toive, että mitä vielä haluaisit vähän kaivaa sieltä lempeästi esiin? Kyllä. Joo, siis no tietenkin mindfulness-näkökulma on kiva levittää ja kertoa ihmisille ja sitten se, että kun saa kuulla
porukalta, minkälaisia hyötyjä ja oivalluksia ja miten paljon se on oikeasti auttanut ihmisiä, niin se on tosi tärkeää ja mä toivon, että se jatkuu myös tulevaisuudessa. Mun omana missiona on sitten lisäksi niin kuin työelämään tällainen myötätunnon ja sitten vahvuuksien kautta toimimisen, että jotenkin saataisiin sitä kulttuuria enemmän. Mm-hmm. Et toki ei se nyt tarvitse olla pelkästään työelämässä, että totta kai se voi olla ihan missä tahansa tekemisessä. Mutta myötätunto ja mindfulness, ne on kuitenkin ne on hyvin, niin kun ne liittyy hyvin paljon toisiinsa. Et mä en itse näe niitä edes mitenkään niin kun erillisiksi asioiksi, että ehkä se on joillekin ihmisille helpompi puhua myötätunnosta kuin mindfulnessista. Mm. Koska paljon työelämässä niin kuin ruuvia kiristetään koko ajan ja on yt:tä ja näin poispäin. Mm. Niin, ja sitten myöskin se, että mä en tiedä, onko se välttämättä joka työpaikalla fakta, mutta ainakin helposti ihmiset saa sellaisen fiiliksen, että hei, nyt mun pitää näyttää tosi hyvältä ja että mä oon tosi tehokas ja vähän niin kuin parempi kuin muut, jotta mä saan niin kuin tämän mun oman työpaikan pysymään. Mm. Sitten siitä helposti tulee just sellaista niin kuin jatkuvaa vertailua, että hei, mä tein tämän verran, toi tyyppi teki ton. Ja siitä tulee tosi paljon sellaista, niin kuin, tai voi tulla sellaista niin kuin vertailua, joka sitten taas vie meiltä voimia. Mm. Ja sitten just jos meidän itsetunnon, itseluottamuksen rakentajana on pelkästään se, että me niin kuin ollaan onnistuttu jossain asiassa, niin silloin se on hyvin niin kuin kapea näkökulma ja se aina riippuu se sun itseluottamus, itsevarmuus siitä edellisestä onnistumisesta, mikä meillä on. Mutta sitten taas myötätunnon näkökulma, se että me ohjataan myötätuntoa omaan itseen, niin silloin me saadaan tavallaan ne samat hyödyt kuin siitä itsetunnon, itsevarmuuden pönkittämisestä sillä vertailulla. Että me pystytään saamaan niitä hyviä onnistumisen kokemuksia, mutta ilman, että me koko ajan verrataan itseä toisiin. Ja muutenkin niin kuin se, että kyllähän me osataan olla myötätuntoisia muita ihmisiä kohtaan helposti. Mutta että miten just olla myötätuntoinen omaa itseä kohtaan, niin se on taito ja se on hyvä muistaa. Ja se on mun mielestä ihan oleellinen taito nykypäivänä. Tuosta voisi puhua vielä niin kuin vaikka kuinka kauan. vielä, jos menee niihin vahvuuksiin, niin tämäkin taas linkkautuu mindfulnessiin. Eli se, että miten me voidaan tulla vielä paremmin tietoiseksi meidän elämässä omista vahvuuksista. Eli niistä asioista, jotka on meille luontaisia, jotka tuottaa meille energiaa, jotka sujuu meiltä helposti. Ne on tällaisia asioita, että kun sä sanot, että vitsi, mä voisin tehdä tätä vaan niin kuin koko päivää. Ai, kun mä rakastan tehdä tätä. Mm. Tai sellaisia juttuja, missä oli niin kuin lapsena jo hyvä. Niin, että mitä tahansa sä teet, niin tee sitä niin kuin vahvuuksien näkökulmalta. Et jos sun vahvuutena on huumori, niin vaikka sä olisit kirjanpitäjä tai joku niin kun vääntäsit Exceliä tietokoneella, niin no miten sä voit suhtautua vaikka siihen tilanteeseen vähän huumorilla, että sä saat sellaista niin kun keveyttä siihen työntekoon. Mm. Et se, että ylipäätänsä tutustuu, tiedostaa omat vahvuudet ja sitten, että miten niitä voi jotenkin jalostaa siinä omassa elämässä, niin nämä myötätuntovahvuudet, mindfulness tietenkin kiedottuna tähän pakettiin, niin se on mun kristallipallon tulevaisuus, että ihmiset saa näitä vielä paremmin käyttöön ja niin kuin pystyy nauttimaan elämästään ehkä hitusen vielä enemmän ja olemaan muille ihmisille ystävällinen myöskin. Äärimmäisen hyvin nivottu ja nyt kun tässä sua on hetken aikaa taas päässyt katselemaan, niin näyttää, että ainakin sun elämässä homma toimii, että hymyä irtoaa ja ehkä sitä kautta myös sitä vaikutusta ja hyväksyntää myös toista ihmistä kohtaan. Se on kyllä
Hienoa. Ja toisaalta myös, mitä teemoja sä heittelet tuossa, niin ne on myös muuttamassa maailmaa. Että jos miettii varsinkin meidän yhteiskuntaa, mistä me tullaan, niin ehkä semmoinen itsensä korostaminen ja tiettyjen piirteiden nostaminen ei ole välttämättä semmoinen ihan perussuomalainen piirre, mitä varsinkaan historiassa ollaan tehty. Että se on, kuten sanottu, on jännä nähdä, että mihin hommat tässä menee ja etenee. Mutta hei, mistä ihmiset voi seurailla sun toimia ja työskentelyä? Joo, nettisivujen kautta, eli aleksilitovaara.com. Sieltä varmaan kaikista helpoita ja tietty Facebook, Twitter, LinkedIn, YouTube, Google Plus, kai se on tätä nykypäivää, että voi olla läsnä olemasti myöskin sosiaalisessa mediassa. Kyllä. Mutta kyllä, sieltä nettisivujen kautta ainakin niin kuin saa linkit näihin muihin, että sitä kautta ehdottomasti. Mahtavaa. Onko mitään tosi spessua tulossa tässä lähiaikoina? No, lähiaikoina on tulossa just Hidasta elämää -sivuilla on mun 8-viikkoinen mindfulness-videovalmennuskurssi. Okay. Tulee nyt 15.9. Toivottavasti tämä tulee ennen sitä. Tulee. Kyllä, tehokkuus ennen kaikkea. Niin se alkaa silloin. Ja tietenkin siihen kannustaa, että ainakin käy tutustumassa, että olisiko se sellainen, mikä voisi kiinnostaa. Ja sitten jossain vaiheessa myöskin on tulossa tällainen mindfulness-työpäivä. Niistä tulee myös niin kuin tällainen verkkokurssi ja varmaan applikaatio myöskin. Eli tavallaan siihen niin kuin työpäivän eri tilanteisiin, niin mindfulness-harjoituksia ja sitten myöskin vinkkejä mindfulnessin näkökulmasta. Että hyvin tällaisia lyhyitä minuutin parin klippejä. Ja ylipäätänsä se, että muistuttaa itseensä, että missä oma mieli on, mikä on oma vireystila, mitä nyt kannattaisi tehdä, jotta tämä oma instrumentti pysyy niin kuin parhaassa mahdollisessa vireessä. Aivan mahtavaa. Suunnattoman iso kiitos minun puolesta, Aleksi. Tämä oli suuri kunnian päästä vähän vaihtaa ajatuksia kuuntelemaan, että minkälainen mestari sieltä hymyilee takaisin. Kiitos Teemu. Oli tosi makeata olla täällä näin sun vieraana ja loistavaa läsnäoloa sulta. Sinussa on hyvää katsia niin haastattelijaksi, hostiksi ja varmasti valmentajaksi mihin tahansa. Mahtavaa kuulla. Hienon kuulla. Mä luulen, että me törmäillään tässä viimeistään tuolla täysiseminaarissa, niin täytyy tulla repimään hihasta. Yes. Mutta hei, kiitoksia ja ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Yes. Kiitos. Moikka. Moro.